Ja valmis. Ja valmis. Huomio! Jes, ampuja lopettanut. Kyllä. Jes, lipas irti. Oletko lopettanut? Kyllä. Lipa siirretty. Liikkuva taas. Tyhjä laukaus. Kantaa. Lopettanut. Kyllä. Pistolin lipas irti. Ampuja valmis. Huomio! Ensimmäinen osuus. Kyllä. Tyhjä laukaus. Juu. Ja kantuu. Aika 3480. Tuossa on valkoinen taulu, vaan mun sen yläpuolella. Ihan kivaa.